Auringon siltaa Leenan kanssa. Tultiin tänne Nallikarin rantaan. Tähän pikkusen etäämmälle jäätiin kyllä tuosta rannasta itse. Ollaan tässä ankkurissa. Ankkuroitiin tähän Nallikarin edustalle. Tyyni. Nyt on tuuli tyyntynyt. Ei tuule nyt. Näinä kuin kauneimmillaan. Lämpötila on ollut siinä 26-30 tällä sillä välillä. Näin voi olla merikin kaunis. Päivä helmikuuta. Kresennon terassilla on tämmöiset näkymät. Nyt on mahdoton kaunis auringonpaistekin toppilassa. Ja täällä mä tulin tänne terassikannelle. Ja nyt kun se aurinko vähän alkaa paistaa, niin täälläkin alkaa lämpenee. Ja on meillä sitten mahdollisuus panna tuo kaasulämmitin tänne. Tänne ja aina elektriikkilämmitinkin voi. No niin, ja kun grilli pannaan päälle ja ruvetaan grillaa, niin siitä tulee lämpöä. Täällä alkaa terassikausi Kresennolla. Näin on upean näköistä. Näin keväisenä, ihan kevään tuntu alkaa. Vaikka toki ulkona on nyt miinusaste ehkä 1-2, mutta siitä tulee vaan tämmönen mahtavan kaunis päivä. Näin nautitaan pitkästä aikaa tämmöisestä auringosta, näin. Ja siellä se tyttökin sitten auringossa heittää ne pikkuhoututkin pois. Oi, mitkä näköalat täällä onkaan. On tämmöstä on Kresendon terassilla kevät päin.